terve. Tämä on minun 9. kahvitauko ja oikeasti mä olin jo aloittanut tämän nauhoitaminen, mutta sitten kun mä olin lausumassa joku asia, mulle tuli semmoinen vihellys. Siis kun joskus käy niin, että mun hampat täällä, nämä ylähampat, ne on niinku ihan edikset. Te olette kuunnellut tämä juttu, mä joskus olen kertonut siellä eri tunnilla, että kun mun hampa, ne on niinku se yksi hampa on ihan oikealla ja toinen ihan vasemmalla nämä ylähampaat, mulla on semmoinen niinku kolo siellä, mutta se on niinku luonnollisesti, ei mitään kolo, se on vaan, että ne on semmoinen harva, tämän tyyppisiä. Asia, joka on ihan hyvä toiselta, mutta se aiheuttaa, että välillä silloin, kun mä puhun, mä viheltä yhtäkkiä, mä sanon vaikka tuoli espanjaksi, joka se on silla, se yhtäkkiä mä sanon silla, silla, tai jos sanon kyllä, mun pitää sanoa si, ja sen mä sanon, sii, kun tuli semmoinen vihellys. Ja äsken, kun olin nauhoittamassa, juuri äsken, ja oli pakko pysähtyä, koska mä huomasin, voi ei, mä rupean viheltämään. Pitäisi kerroa ainakin alussa opiskelijoille, että mä oon semmoinen viheltäjä. Eli semmoinen. Tänään, joka on, niin kuin sanoin, 9. kahvitauko, tehdään semmoinen hyvin helppo asia, joka se liittyy numero. Ensin ne numerot espanjaksi. Aloitetaan siitä, eli ne tavalliset perusnumerot. Ei järjesty numero kuin tavallinen numero. Eli tämä numeros ordinales, joka ne on. No, numeros cardinales, joka ne ovat seuraava. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, 8, 9, 10. Ja muistakaa, mä lausutan ihan niin kuin latinalais-amerikalainen, ei niin kuin espanjalainen, vaan että tiedätte. Okei? Eli 10 asti oli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. 11 eteenpäin. 11, joka on 11. 11. Mä palaan tähän numeroon aivan pian. Tämä oli se numero, joka mä vihelsin äsken, kun olin nauhoittamassa, että tuli 11. 11. No, 11. 11. Sitten 12 ja eteenpäin. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No, mä tiedän, että eikä kuka oppi tällä tavalla. Eli mä olettan, että te osaatte jo niitä. Eli mä vaan on tuomassa ne esille pari asiat. Tai muistakaa esimerkiksi, miten kirjoitetaan 5. No, aloitetaan 4. Miten kirjoitetaan 4? 4. 4 kirjoitetaan siellä. C-U-A-T-R-O. 4. Ei kuulla. Ei kuulla niin kuin Susi Quattro. Mä te ette muista. No vanhat kyllä muistat, että kaunis Susi Quattro, rock nainen. Se on kuitenkin C-llä espanjaksi. Quattro. C. C-U-A. Qua. Ei ku. Toinen asia. 5. Kirjoitetaan 5. C-llä kiin. Lausutan latinalais-amerikka 5. Espanjassa tavallisesti 5. Mutta siellä se kirjoitetaan. Se on tärkeä. Ei mitään ääse eikä muuta kuin se. Sitten 8. Cho. C-H-O. O-C-H-O. 8. 8. Sitten 11. 11 on 11. O-N-C-E. 11. O-N-C-S. O-N-C-E. 11. Joka se on teille, joka olette ollut ja käynyt espanjaksi, varmaan aika tuttu sana, voi sanoa niin. Eli aika usein, varmaan siellä kun kävelette vaikka Madridissa, Barcelonassa, Sevilla, Malagassa, missä liene, Torremolinos, Fuengirola ja Torreviejat, kaikki nämä paikat. No, kadulla on aika usein joku myymässä lotto. Ja tämä lotto, se virallinen, se tunnetuimpi, se klassiko, on se, mitä ne soket,
järjestöt myyvät, joka se on se Organización Nacional de Ciegos Españoles. Ja tämä organización o Nacional and Ciegos C Españoles E lyhennetään ONCE, eli toi ONCE, mitä näet joku koppi tai jotain, missä on paljon niitä numeroita, ja sillä lukee, eli lottonumero, se on päivittäin homma. Joka päivä on se arvo, että se niitä jää, voi jopa useita kertaa, mä en tiedä. Sillä lukee ONCE, ja toi ONCE ei tarkoita 11, toi tarkoita Organización Nacional de Ciegos Españoles, erittäin tärkeä järjestö, jo Franco aikana tehty, joka se tekee erittäin hyvä työ Espanjassa. Esimerkiksi nyt, kun oli ne paraolympialaiset, missä ne espanjalaiset pärjäävät erittäin hyvin, niin kuin yleensä yli 30 mitalia, yleensä reilusti yli 30, ja ne yleensä on tosi hyvä tässä paraolympialaiset. Se on johtu siitä, että Espanjassa on alkaen sitä nimenomaan nämä sokejärjestöt, on aika paljon niin kuin siis järjestöt ja kaikki, jotka ne auttavat ihmisiä, joilla on jonkinlainen, voi sanoa, erilaisuus ja ongelma liittyen, pues, mitä vaan, ei pelkä tietysti sokeus, mitä vaan, on onnettomuuksia, jotain semmoisia, eli kaikkia. Espanjassa se toimii tosi, tosi hyvin, äärimmäinen hyvin oikeasti, ja yleensä. Ja sen takia esimerkiksi tämä urheilussa aika paljon niin kuin rahaa ja kaikkia. Sitten nämä Espanjan pari olympialaisen on huippuja. No, mitä olin sanomassa vielä numero? Ja vielä viimeinen asia liittyy numeroon on se, nämä järjestysluvut, joka suomeksi ne on hyvin usein, esimerkiksi, tai käytetään aika paljon, kuten tiedätte, koska esimerkiksi kun sanotaan, mikä päivä tänään on, no tänään on 20, no, tänään on 8. päivä. Tänään on 8. päivä, mutta kuvitelkaa, se olisi 27, se on 27. syyskuuta. Tai 24. joulukuuta. Eli järjestysluvut käytetään aika paljon. Espanjassa, siis varsinkin nämä, se on hyvin tavallinen juttu ja joka päivä asia. Espanjaksi ei niin paljon, siis aakos ne päivämäärä sanotaan ihan tavallisella numero cardinal, eli sanotaan 8, 9, 10, 24 de diciembre, etc. Eli tavallinen se, mitä järjestysluvut. Ja toinen asia on se, että aika usein, kun mennään vaikka joku rakennus, joka on hyvin korkea tietysti, niitä on monta, Madridissa muuten siellä keskustassa, ei keskustassa, kun siellä siihen keskustassa, missä se on, onko se Cuatro Caminos alueella, muistaakseni. Siellä on erittäin hieno modernia, siellä on neljä hyvin moderni korkea rakennuksia, joka on tosi kauniita. No, kuitenkin, vaikka se on niin kuin planta, ja sitten se on 25. No, en general, Espanja sanoo planta 25. Ei sanotaan 25, joka oli se 25. Ei ole niin normaali. Mutta ne perus, ensimmäinen, toinen, kolmas ja niitä, kyllä niitä käytetään. Ja ne on seuraava. Kuunnelkaa. Primero, ensimmäinen. Primero ja femenini primera. Segundo ja femenini segunda. Tämä muistan silloin, kun oli tämä second hand shop. Siellä oli joku sekunta ja pala. Muistaako sekunta? Sekunta ja pala tuolla Jyväskylässä keskustassa. Sekunta ja pala. No, kuitenkin. Primero, primera. Segundo, segunda. Tercero, tercera. Ja myös tercer. Cuarto, cuarta. Quinto, quinta. Sexto, sexta. Séptimo, séptima. Octavo, octava. Noveno, novena. Ja kymmenes, décimo, décima. Se ensimmäinen myös on myös primero ja primera, eli myös on primer ja semmoista. Mutta kuitenkin, eli nämä ensimmäinen viiva kymmenes kyllä käytetään, mutta muuten kyllä yleensä se menee jo 11, 12, eli ei un décimo, etc.
Semmosta. Kiitos kärsivällisyydestä. Minä olen juomassa. Mä en halunnut näyttää teille, mitä mä oon juomassa, mutta koska tietysti niin kun on kaikki nämä omenakausit, että joku juo joku Lidl Solevita appelsiini mehu, mukava mehu. Se on melkein aika suuri syntiä, mutta ei se mitään, noin kävi. Se on tämmöisiä. Elikkä, ja sen lisäksi on Sole Vita, joka kuulostaa niin kuin joku italialainen kappale. Sole mio. O sole vita. O sole mio. O sole vita. No niin, heippa. Kiitos. Miguel Jyväskylästä.